Terve! Mä olen Ilona Riekkola Lahden kaupunginkirjastosta ja mä esittelen tässä nyt viime vuoden 2023 satoa englanninkielisistä lastenkirjoista. Tämä on vähän erilainen kuin ehkä monet näissä koosteissa olevista, että suomenkielisessä aineistossa yleensä on päässyt käymään läpi kaiken, mitä on viime vuonna ilmestynyt ja sitten valitsee sieltä ne parhaat. No, englanninkielistä lasten aineistoa ilmestyy ehkä kymmeniä tuhansia, niin mä en ole nyt sillain tehnyt. Mutta mulla on tässä kuvakirjoja ja lopussa vielä jonkun verran helppolukuisia. Ja nämä on valittu nimenomaan sellaisista kirjoista, mitä Lastu-kirjastokimppaan on hankittu viime vuonna. Tai mitkä on tarjottu viime vuonna kirjastojen valintalistoilla. Jotkut näistä saattaa siis olla vähän vanhempia, mutta ne on kirjastoihin Suomessa tullut nyt vasta tänä vuonna. Taikka tarjottu meille ostettavaksi. Ja mulla on tässä vähän sillain, että koitan arvioida ja puhua myös vähän siitä, että kun hankitaan suomalaiseen kirjastoon englanninkielisiä lastenkirjoja, niin ihan samalla tavalla ei varmaan voi hankkia kuin jossain Briteissä tai Jenkeissä, missä englanti on äidinkieli, vaan että pitää just vähän miettiä, että no palveleeko nämä nimenomaan suomalaisen yleisen kirjaston asiakkaita, jotka yleensä puhuu suomea toisena kielenä, opettelee englantia vasta, tai sitten on myös jonkun verran natiiveja puhujia. Mutta ihan ekana mulla on tässä pari kirjaa. Aloitetaan tällaisilla kalakirjoilla. Kirjat Library Fish Learns to Read sekä Blobfish. Nämä on sellaisia molemmat, että mitkä hieman yllätti minua. Toinen positiivisesti, toinen vähän negatiivisemmin. Tämä Library Fish Learns to Read tekijät Alissa Satin-Cappuccilli ja Gladys Jose. Mä en yleensä hirveästi tykkää tällaisista kirjoista, koska musta tuntuu, että näitä tarjotaan kirjastoille paljon vähän sellaisena, että no, myydään niille kaikki kirjat, mitkä kertoo lukemisesta ja kirjastoista ja siitä, miten se on tosi jee. Mut ne ehkä vähän toistaa itseään. Mutta sitten kun mä katsoin tätä Library Fish Learns to Read, niin tämä on itse asiassa aika kiva kertomus, mikä kertoo tuollaisesta kultakalasta kirjastossa, joka kuuntelee aina satutuokioita ja muuta sellaista, ja sitten hän haluaa itsekin opetella lukemaan. Ja kirjan tarinassa sitten kerrotaan, miten hän löytää hyvän tavan päästä niiden kirjojen maailmaan, aloittaa opettelun aakkosista ja sitten vähitellen. Eli tässä on semmoinen ihan mukava tarina siitä, että miten lapsikin opettelee lukemaan ja mitä kaikkea se sitten lopulta avaa kaikenlaisia maailmoja. Tykkäsin, vaikka en odottanut, että tykkäisin. Sitten tämä Olaf Falafelin, epäilen jotenkin, että tekijän nimi ei ole ehkä ihan oikein. Tämä Blobfish, mä halusin tykätä tästä, koska kun tällaista tarjotaan kirjastolle ja tässä on niin kuin Blobfish, tuommoinen möykkykala, niin totta kai tämä on pakko ostaa. Tämä näytti aivan loistavalta. Ja on tämä siis sinänsä, tämä on kiva. Tämä on vähän tämmöinen synkeä. Tässä on jopa hiukan sarjakuvamaista tämä kerronta monin paikoin. Blobfish on yksinäinen, hän haluaisi ystävän. Tässä on vähän tällaista aikuisillekin suunnattua huumoria. Sitten hän vihdoinkin löytää ystävän muovipussi. Mutta huonostihan siinä käy, koska muovipussit ja eläimet ei yleensä ole mikään ihan hirvittävän hyvä yhdistelmä. Mutta onneksi sitten sieltä tulee lapsia, jotka siivoavat roskaa merestä ja saavat tämän möykkykalan pois muovipussista ja hän löytää myös oikean ystävän. Tämä oli vähän semmoinen ihan kiva. Mä halusin, että olisi ollut tosi hyvä. Tai ollut tosi hyvä. Tämä oli ihan kiva. Ja nyt mä voin sentään sanoa, että meillä on kirjastossa kirja, joka kertoo möykkykalasta. Tällä ei olisi oikein suomenkielistä nimeä, se on vaan toi tuommoinen limapallerokala. Sitten mulla on seuraavaksi sellaisia kuvakirjoja useampi, missä on joku visuaalinen koukku. Nämä on just sellaisia, että monesti kun mä hankin englanninkielisiä kuvakirjoja kirjastoon, mä hankin just sellaisia, mitä ei ole käännetty suomeksi ja mitä ei valitettavasti ikinä tulla varmaan kääntämäänkään. Ja monissa näissä on joku semmoinen tosi visuaalinen koukku, tai muuten ne on jollakin tavalla erikoisia visuaalisesti, mitä mä haluaisin nähdä myös suomalaisissa kuvakirjoissa tai suomennetuissa. Ekana Helen Yoonin Have You Seen My Invisible Dinosaur? Mä olen tämän lukenut myöskin Storytimessa. Mä pidän englanninkielisille päiväkodeille, joissa on kielikylpyoppilaita, niin englanninkielisiä satutuokioita. Ja myöskin kaksikielisiä satutuokioita sitten ihan julkisia, missä käännän tarvittaessa suomeksi. Tämä oli ihan hitti kyllä siellä. Eli niin kuin ehkä nimestä voi päätellä, niin tässä on just vähän se, että no, siinä etsitään näkymätöntä dinosaurusta.
I'm looking for my invisible dinosaur. Have you seen him? He's about this tall. No, se on ehkä hieman haastavaa, koska miten sä löydät näkymättömän dinosauruksen. Ja lapsi tässä kirjan aikana hän yrittää tehdä niin kuin kylttejä siitä, yrittää houkutella sitä ruualla, yrittää tehdä myöskin tällaisia etsimiskylttejä. Se on toki hieman vaikeaa, koska siinä on pelkkää tyhjää siinä kuvassa. Mutta sitten onneksi, vaikka ei tule sadetta eikä lunta, niin kuitenkin tulee tällaisia, no siis voi kukaan höytyviä, jotka yllättäen aiheuttavat sen, että minkäs päällä me kävelläänkään. Kappas, sieltä löytyy tämä dinosaurus. Tämä on tosi yksinkertainen visuaalinen kikka, yksinkertainen lyhyt kertomus. Tykkäsin hirveästi. Sitten mulla on, mä en tiedä onko tämä visuaalinen kikka, mutta kikka kuitenkin. Kitty and Cat, Opposites Attract. Tämän tekijä on Mirka Hokkanen, joka on suomalainen, mutta on asunut ulkomailla Jenkeissä jo siis vuosia. Ja tämä on tehty nimenomaan englannin kielellä alun perinkin. Tähän on tulossa myös jatkoa ja olin myös kirjailijan yhteydessä siitä, että please, että voisiko tämän saada käännettäväksi. Koska sen kääntäminen ei nimittäin maksaisi varmaan hirveän paljon. Tämän kirjan jujuna on nimittäin se, että jokaisella sivulla on käytännössä vain yksi tai kaksi sanaa, joilla kerrotaan tämä koko tarina. Old, new. Seuraavalla sivulla big, little. Eli kahden hyvin erilaisen kissan tarina kerrotaan tällä tavalla ja samalla opetetaan lapsille vähän tätä vastakohtien konseptia. Tämä oli saanut myös jonkun Concept Book of the Year-palkinnon jossakin osavaltiossa muistaakseni. Hirveän helppo lukea myöskin suoraan suomeksi esimerkiksi, jos tämän haluaisi, että ei tämä varsinaisesti tarvitse hirveästi kääntämistä, vaikka sen niin kuin vetäisi ihan sellainen extempore. Ja kyllähän siinä sitten totta kai käy lopulta niin, että he kuitenkin tulevat toimeen keskenään. Lopuksi koira saapuu, emme saa koskaan tietää, mitä sitten tapahtuu. Mutta siis tämä oli jotenkin ihan älyttömän ihana ja hauska, selkeät kuvat. Ja totta kai just se, että kiinnitti ensin huomioon, että suomalainen tekijä, mitä ihmettä. Sitten mulla on tämmönen Jane Clark, Britta Teckentrup, Teckentrupin kuvittamia kuvakirjoja. Niitä on käännettykin aika paljon suomeksi. Tämä on ilmeisesti jo aiemmin ilmestynyt, niin kun, et ei ole ihan niin kuin viime vuoden uutuus, mutta tämä painos on tullut viime vuonna ja tarjottiin kirjastoille. Tämän juttu on se, että on nimenomaan Neon Leon, että jos haluat lukea oikein silmiä särkevän kirkkaan kuvakirjan, niin se on tämä. Se kertoo kameleontista nimeltä Leon, joka on aina tämmöinen aivan kirkkaan oranssi. Ja hän ei muuta väriään, muut kameleontit muuttavat. Leonista tulee lopulta vähän yksinäinen. Hän yrittää löytää ystäviä. Muun muassa hyvin kirkkaavärisiä lintuja, mutta ei sekään sitten oikein. Tässä on jonkun verran interaktiivisuutta. Sitä, että lasketaan 10 ja sitten käännetään sivua. Sitten sieltä lopulta löytyy hänelle sopiva ympäristö ja myöskin kaveri. Tämä oli vaan jotenkin tämmöinen kiva, ihan perus, yksinkertaista kieltä. Mietin ensin, että haluanko ottaa tämän, koska nimenomaan silmiä särkee, kun tätä katsoo, mutta toisaalta se on ihan hauskaa ja kiinnittää ainakin huomion. Tässä on myös se hauska tässä painoksessa, että with a free stories allowed smartphone audiobook, eli täällä on ihan niin kuin, täällä on vaan QR-koodi kannen sisällä, mikä menee web-osoitteeseen, missä on tämä kirja suoraan vapaasti käytettävänä, siis äänikirjana. Ja se on vielä semmoinen ihana, missä kuuluu aina ping, kun pitää kääntää sivu. Viimeinen näistä mun tosi visuaalisista kirjoista on sitten tämmönen Hannah Pangin Seasons. Ja tää on itse asiassa on vähän niin kuin, että kuvakirja vai tietokirja. Eli tää on sikäli erilainen näistä muista. Tässä ei ole varsinaisesti tarinaa, mutta tää kertoo nimenomaan vuoden ajoista. Ja tämä tavallaan perustuu ihan täysin just tähän kikkaansa. Tässä on aika paljon tekstiä, aika vaikeaa tekstiä, että ei oikeastaan ole semmoinen, mitä voi lukea edes natiiveille alle kouluikäisille.
vaan tämä voi olla just semmoinen, mitä sitten selataan aikuisen kanssa ja katsotaan tietoja. Koska tässä kerrotaan, siinä on vaikkapa Mighty Oak, tässä kerrotaan tällaisesta tammipuusta. Ja ensin siinä on kevät ja sitten täällä on tällaisia pieni sivu ensin, jonka käännät, sieltä tulee summer ja samalla paljastuu enemmän kesäistä maisemaa. Käännetään taas vähän isompi, siellä on autumn, paljastuu syksyistä maisemaa ja ihan viimeisenä vielä winter. Eli ne näkyy ensin kaikki tollasina ja sitten sieltä tulee kukin vuoden aika kerrallaan. Tässä on eri ympäristöjä, täältä löytyy tällaista napapiiriä, löytyy sitten tuommoista metsää, löytyy merta ja kaikkea. Tämmöinen hyvin pelkistetty tyyli ja sitten ihan hauskat nämä läpät. Mutta ei tosiaan ole mikään semmoinen tarinakirja, ei välttämättä soveltuisi ihan kaikkiin kirjastoihin, mutta jos on kysyntää tällaiselle, että nimenomaan englannin kielellä tietoa, mitä sitten käydään lasten kanssa yhdessä, niin tämä on ihan jees. Tosi tämmöinen visuaalinen. Okei, siinä oli noin. Mä oon vähän yrittänyt laittaa näitä tämmöisiin kategorioihin, että puhun aina yhdestä teemasta kerrallaan. Noitten jälkeen mulla onkin sitten tämmöisiä vähän niin kuin tunnetaitokirjoja tai tunnekirjoja. Ja samaan tapaan kuin noi, mitä alussa puhuin, että sellaiset kirjat, missä puhutaan siitä, että lukeminen on tosi kivaa, kirjastot on tosi jees, kirjastonhoitajat on sankareita. Mä hiukan itse vierastan niitä, niin samaten myös tunnekirjoja hiukan vierastan, koska monesti niissä on vähän sellaista lässyn läätä, että meillä kaikilla on tunteita ja opetellaanpa nyt tunnistamaan niitä, mikä on tosi hyödyllistä, mutta sitten kun sitä tulee kirja kirjan perään, eikä niissä ole välttämättä mitään muuta kuin se, niin vähän tällain. Olen varovainen, kun hankin sellaisia englanniksi. Nämäkin on itse asiassa kaksi sellaista, että minä en itse hankkinut näitä Lahden kirjastoon, mutta onneksi meillä oli Lastukimpassa toinen kirjasto, joka sitten hankki tällaiset, jotta pääsen niihin tutustumaan. Toinen on Enough Is nimeltään, kirjoittanut Jessica Whipple, kuvittanut Nicole Wong. Ja toinen on tämmöinen Pocket Full of Sad, Brad Davidson ja Rachel Mars Davidson. Ja etenkin tämä Pocket Full of Sad, tämä oli jotenkin aika ihana, vaikka nimenomaan muistan valintalistalla, että mä hyppäsin sen yli, koska en uskonut, että siinä on mitään erikoista. Se kertoo karhusta. Karhulla on vähän sellainen ongelma, että my heart feels heavy, like my pockets full of sads. Ihan niin kuin mulla olisi taskut täynnä surua. Sehän on vielä, että noin ei oikeasti voi sanoa englanniksi, tai se ei ole kieliopillisesti oikein, mikä on juuri se juttu. Että niin sä et voi sanoa, että mulla on taskut täynnä sads. Mutta hän sanoo silti, ja kaikki ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Sitten se kuvailee tässä vähän, että no minkälaiselta se tuntuu, että avataan hyvin, että minkälaiselta tämmöinen niin kuin, just tämmöinen yleinen surullisuus voi tuntua lapselle, joka ei välttämättä ihan osaa sitä itse sanottaa. Ja sitten hänen ystävänsä Pupu, hän on luvannut mennä Pupun kanssa kalastamaan, mutta sitten kun Pupu tulee, niin karhu on vaan sillain, että ei, että not today rabbit, I don't feel good. Ja Pupu yrittää kovasti auttaa. Ensin se pohtii, että no mikä sitten on vikana? Että onko sulla niin kuin, että sattuuko jalkoihin, sattuuko mahaan, sattuuko päähän. Ei, mulla on vaan, niin kuin, mulla on vaan liian surullinen olo. Ja sitten siinä yritetään vähän kaikkea. Että ajattele lempiruokiasi. No, se alkaa hyvin, mutta sitten tosiaan ruvetaan miettimään, että miten siis mehiläiset hyökkääkin, kun on syönyt hunajaa. Yritetään kertoa vitsejä. Sekään ei auta. Viimeisenä keinona, this is clearly serious, we need help. To the internet, julistaa Pupu. Ja sitten ne googlailee tuolla älykännykällä, että mitä tehdä, kun on surullinen. Ja ne kokeilee kaikkia niitäkin keinoja, mutta ei, mikään ei auta. Lopulta Pupu vähän jo suutahtaa, että ei, että minä luovutan, että ei tästä tule yhtään mitään. Ja sitten he vaan istuu. Ja he istuu. He istuu. Ja karhua rupeaa vähitellen vähän hymyilemään. Lopulta se kiittää, että hei, että nyt mulla on jo parempi olo. Mitä, enhän mä tehnyt yhtään mitään. Niin, mutta sä vaan olit siinä ja se riitti. Oi. Tämä oli minusta jotenkin, että tämä ei ollut semmoinen huonolla tavalla lässyttävä.
tässä minusta näytettiin hienosti, että ei tarjottu vaan niitä kaikkia mahdollisia keinoja, että no näin käsitellään tunteita, vaan näytettiin, että aina se ei välttämättä auta. Mutta joskus se vaan riittää, että sulla on siinä ystävä ja ystävä on lähellä ja välittää. Ja sitten ajan kanssa se paranee. Tämä oli just semmoinen, että en odottanut tykkääväni, mutta on aina mukava yllättyä iloisesti. Tämä toinen on sitten tämmöinen just enough is, joka on hieman taiteellinen ehkä, eli enough is, tarpeeksi on. Ja siinä esitellään tämmöistä filosofistakin konseptia siitä lapsille, että mitä on tarpeeksi. Kuvitus on tämmöinen hieman oman tyylinen, jotkut tykkää, jotkut ei, että voisi olla värikkäämpikin. Mutta tässä kerrotaan sitten, että no jossakin siellä paljon ja vähän välillä, että siinä on tarpeeksi. Siellä mietitään, että no mitä se tarpeeksi sitten voi olla. Että joskus se tarpeeksi voi olla 2 kassia, kun ne jaetaan 2 ihmisen kannettavaksi. Joskus se voi olla 1 välipala, joka jaetaan 2. Joskus tarpeeksi aamiasta voi olla vohveli ilman mansikoita, koska joku muu tarvitsee niitä mansikoita enemmän. Eli monesta näkökulmasta katsotaan tätä, ja tässä esitellään myös sillain hienovaraisesti myös sitä, että ihmisillä että on niin sanotusti hyväosaisia ja niin sanotusti vähäosaisia. Ja tämä on tämmöinen, että mistä saa varmasti hiukan isompien lasten, kouluikäisten, eskari-ikäisten kanssa tosi, tosi paljon keskustelua aikaan. Et vaatii myös jo vähän sit sitä ajattelua, ajattelun niin kuin kykyä, että ei ihan pienimmille lapsille. Mut yllättävästi tykkäsin tästäkin, että tämä oli hyvin toteutettu. Tykkään kyllä. Ja kieli ei tässäkään ole mitään kovin siis monimutkaista, että sikäli. Sitten mulla olisi täällä, että jos alussa oli muutama kuvakirja, missä oli kaloja, niin sitten mä meinasin ensin, että mulla on täällä 2 kuvakirjaa, missä on ankkoja, kunnes mä sitten tajusin, että toinen itse asiassa on ankka, vaan lokki, mutta valkoisia lintuja joka tapauksessa. Ja näissä on myös vähän tällaista visuaalista kikkaa. Ja tämä The Duck Never Blinks, Alex Latimer. Mä haluaisin, että tämä käännetään. Mä rakastan tällaisia kirjoja. Tämä on just tämmöinen interaktiivinen kirja, missä puhutaan suoraan niin kuin juu-muodossa. Eli tämä on ihana lukea just satutuokioissa, että kun mä luen tätä sille lapsiryhmälle, niin mä puhun ikään kuin suoraan heille. Eli tässä on ankka. Kun löydän sen etusivun. You see that duck over there? I've been watching that duck all day and it hasn't blinked. Eli miksei se räpäytä silmiä? Sitten siellä katsellaan. Ei, se ei räpäytä silmiä. Päivä kuluu, ei. Että auttaisitteko te mua saamaan tämän räpäyttämään silmiä? Ja sitten siellä yritetään vähän kaikkea. Niin kuin monessa näissä interaktiivisissa kirjoissa, että on vähän kaikenlaista. Yritetään huutaa, yritetään kertoa surullisia juttuja, koska sitten se ainakin itkee ja sitten se varmasti räpäyttää. Yritetään katsoa sivuun ja sitten nopeasti takaisin. Ei, se ei vaan niin kuin, ei millään. Tässä toistetaan melkein samaa kuvaa koko ajan. Välillä ruvetaan miettimään, että do ducks even have eyelids? Onko näillä ankoilla edes mitä silmäluomia, mitä ne voisi räpäyttää? Ei. Tuijotuskisaa haastetaan, sanotaan jo, että joo, että luovutetaan, selvä. Voisit sä nyt, voisitko, mitenkään? Ei mitenkään. No niin, selvä. Kertoja ääni on jo sillä, että minä luovutan, minä häivyn, sinä voitit, älä sitten. Se häipyy. Katselee ympärilleen. Tiedätte varmaankin, mitä täällä sitten tapahtuu. Ja sitten se räpäytti silmiään. Ja kertoja ääni tulee vielä. Hetkonen, tulin vielä takaisin hakemaan hattuni. Tapahtuiko jotain? Ei tietenkään. Tämä menee mun seuraavalle storytimelle, niin aivan ehdottomasti mä haluan tietää, mitä lapset tekee tässä vaiheessa. Kertooko ne mulle, että se räpäytti silmiään vai ei? Aivan ihan. Ja myöskin ei kovin haastavaa englannin kieltä, ei kovin paljon tekstiä sinänsä. Niin voi lukea myös aika helposti suoraan suomeksi, jos sellaiselta tuntuu. Toinen näistä on sitten Bob Holt.
kirjoittanut ja piirtänyt The Red Jacket. Ja tämä on vähän tämmöinen, ei ihan pienille tämä kuvakirja. Tässä on melko sarjakuvamaista kerrontaa ja aika paljon tekstiä. Se alkaa tästä, että meillä on valtava määrä lokkeja. Ja nimenomaan puhekuplina kerrotaan tämä tarina. Eli tämä voisi melkein olla ennemmin sarjakuvissa kuin kuvakirjoissa. Bob on vähän yksinäinen, kun sitten toinen lintu, jolla on tämmöinen aivan upea punainen takki, kysyy, että no, would you like a red jacket? Are you talking to me? Ja kyllä. Sitten antaa tämän punaisen takkinsa, koska hän ei enää tarvitse. Takki on hieno. Siellä on jopa ranskan perunoita taskussa. En tiedä, miksi siellä on ranskan perunoita taskussa, mutta totta kai se tekee siitä hienon takin. Ja sitten Bobilla on kaikki hyvin. Sitten kun siellä on upea hieno takki, niin kaikki huomaa sen ja se on ystävällinen kaikille ja tekee niiden kanssa vaikka mitä. Mutta kuinka se ollakaan, tulee myrsky myrskyssä. Takki sinkoutuu jonnekin. Voi ei, Bob ei ole enää mitään, koska hänellä ei ole takkia. Hän kyselee kaikilta, joiden kanssa leikkii aiemmin, että luotteko nähneet minun takkiani. No, ei sitä ensin löydy. Mutta sitten kaikki sen kaverit lähti etsimään ja punainen takki löytyi. I have so many friends even without my swanky red jacket. Eli tämä on mukava kertomus siitä, miten se punainen takki on ensin tuo itseluottamusta, kunnes lokki tajuaa, että ei se muuten ollutkaan se takki, joka mulle toi niitä ystäviä. Ja kun hän kohtaa yksinäisen kilpikonnan, niin hän voi antaa sitten tälle tämän takin. Kaikki alkaa uudestaan, ehkä toisessa kirjassa. Ja ravut saa ranskalaisia perunoita. Tämä oli myös tämmöinen aika perus, että siinä ei ollut mitään, ei mitään erikoista, mutta tosi kiva. Tykkäsin tästä ilmeestä. Ei ihan sellaista just satutuokiomateriaalia, tämä on ehkä vaikea lukea ääneen isolle ryhmälle, mutta yhdelle lapselle. Tai aika hyvää materiaalia mun mielestä antaa vaikka alakouluun englantia vieraana kielenä opiskeleville. Eli sillain yksinkertaista ja selkeää. Toi sarjakuvamaisuuden ja kuvakirjamaisuuden, että ne monesti rupeaa nykyään, ne yhdistyy ja leikkaa. Etenkin näissä englanninkielisissä, myös suomenkielisissä, mutta ehkä se on vielä täällä vähän tuloissaan. Et sitten mä otin tähän seuraavaksi, viime vuonna kun katsoin listoja, niin totesin, että onpas tullut aika monta kirjaa jakamisesta. Ja sehän nyt on ihan semmoinen perusaihe. Siinä pitää aina olla kirjoja pienille lapsille ja vähän isommillekin. Jakaminen on aina, että opetellaan sitä. Niin mä otin tähän nyt tämmöistä vähän vertailevaa tutkimusta sitten kolmesta. Käydään nämä läpi nyt yksi kerrallaan. Ekana Mo Willemsin Should I Share My Ice Cream? Tämä on tämmöinen pienikokoisempi. An Elephant and Piggy Book. Näitä on myös aiempia osia. En ole ennen nähnyt tätä, mutta näitä löytyy siis lisääkin. Ja tämäkin on vähän sillain, että onko tämä nyt kuvakirja vai sarjakuva. Koska tämä kerrotaan myöskin just näillä puhekuplilla. Tässä ei ole muuta kuvaavaa tekstiä, mutta sitten tämä on just tällainen kuvakirjamaisesti aseteltu. Eli ei ole ruutuja, vaan yleensä yksi juttu per sivu tai aukea. Norsu näkee, että olisi jäätelöä. Hän ostaa sitä. Jee, jäätelö on ihanaa. Oi joo, jäätelö on niin ihanaa. Tykkään tästä tosi selkeästä piirrostyylistä. Sitten se alkaa miettiä, että okei, että mulla on tämä kaveri Possu. Että sekin tykkäisi varmaan hirveästi jäätelöstä. Se pohtii tässä kirjan aikana, että no, pitäisikö mun jakaa tämä jäätelö. Se olisi kivaa, Possu on mun kaveri. Mutta ehkä Possu ei tykkää tästä jäätelömausta. Olisi ilkeetä mennä tarjoamaan Possulle sellaista jäätelöä, mistä se ei tykkää. Joten sitten Norsu miettii, että eihän ei missään nimessä voi mennä jakamaan tätä jäätelöä. Mutta sitten se kuitenkin rupeaa miettimään, että ei, että kyllä se kuitenkin tykkää siitä jäätelöstä. Mä en nyt puhunut ihan totta. No se ei kyllä tiedä, että mulla on jäätelöä. Ehkä mä en kerro sille. Loppujen lopuksi kuitenkin ei. Possu on niin surullinen, tai se kuvittelee. Kyllä mun pitää varmaan jakaa sille jäätelö. Mutta sitten, koska on tullut mietittyä vähän liian pitkään, että pitäisikö se jäätelö jakaa vai ei, niin lopulta ei ole enää jäätelöä jaettavaksi. Mutta onneksi Possulla on jäätelöä.
possu tulee jakamaan jäätelönsä ystävänsä norsun kanssa. Ja lopussa norsu vielä toteaa, että hei, että ei, ei tämän nyt ihan näin pitänyt mennä. Tämä ei ollut se mun suunnitelma, mutta no, this works too. Tämäkin toimii. Meillä on molemmilla jäätelö. Ihan hyvin. Tykkäsin kyllä, tämmöinen hyvin yksinkertainen sopii myös hyvin just sinne alakouluun itseluettaviksi. Toinen on Sharing for Sheep, Sanna Davidsonin ja Alison Friendin. Tämä on sitten ihan perinteistä kuvakirjaa, aika pitkä jopa. Ja tässä pisti silmään tosi helposti se, että tämä on nimenomaan brittiläinen. Tämä on englantilainen ja tässä on englantilainen maaseutu. Englantilaisia busseja näkyy, jotkut sanavalinnat on tosi brittiläisiä, että saattaa sinänsä olla hiukan vaikeampaa kieltä kuin monet kuvakirjat. Siinä kerrotaan riimiteltynä siitä, miten lampaat neulovat tosi paljon ja niillä on kilpailu, että kuka saa tehtyä isoimman ja hienoimman neulomuksen. Ja totta kai siellä on sitten kaksi, jotka oikein kovasti kilpailee, että minä saan tehtyä kaikkein isoimman ja hienoimman. Kunnes ne huomaa, että ne ovat molemmat neuloneet samasta lankakerasta ja se on loppumaisillaan. Ja sitten ne alkaa siitä riidellä. Vedetään sitä ja sitten se lähtee karkuun. Sitä jahdataan ja jahdataan ties missä. Täällä on nimenomaan tuommoinen perinteinen double decker, bussi ja muuta. Lopulta ne huomaavat, että me ollaan ihan mudassa, eikä tästä oikeastaan tule ihan yhtään mitään. Et pitäisiköhän meidän sittenkin opetella jakamaan. Ja ne rupeakin jakamaan oikein sillä lailla kunnolla, että kunnon vaihde silmään, että sitten ne menee kaikkien ohi, jotka ne ohitte tuossa siitä tapellessaan ja antaa kaikille tarvitseville sitä lankaa. Ja sitten ne alkaa tehdä, ne keksii, että niillä oli molemmilla tosi isot neulomukset, he laittaa ne yhteen. Joten sitten he yhdessä voittavat sen palkinnon, kun he tajusivat, että tästähän tulee kaikkein isoin ja hienoin neulomus. Oi, oi. Tämä oli aika tämmöinen perinteinen. Mitä ongelmia voi tulla, kun voi itsekäs? Miten ne kaikki ratkeaa, kun jaetaan? Kolmas. Bears Don't Share, Lorna Scobie. Meillä on useita Lorna Scobien siis kirjoittamia ja kuvittamia kuvakirjoja englanniksi. Olin vähän yllättynyt, kun tajusin, että häneltä ei itse asiassa ole käännetty suomeksi mitään, koska minulle tämä on jo niin tuttu tavallaan tekijä ja tyyli. Tämä sopii myös tällaiseksi syksykirjaksi, koska niitä aina halutaan, että tarvitaan vuodenajoista. Siinä on karhu ja orava. Ja karhulla on aivan kauhea nälkä. Ne lähtee etsimään ruokaa. Orava löytää ruokaa. Välittömästi kun karhu näkee sen, niin se syö sen. Orava on vähän sitä mieltä, että hei, että sharing is caring, you know. But bears don't share, ilmoittaa karhu. Nyt ne löytää pähkinöitä. Jälleen kerran. Bears don't share. Ja sitä täällä toistetaan. Myös kaikkien muiden ruuat vähän viedään, koska karhut eivät jaa mitään. Yritetään näköjään syödä jonkun lenkkitossukkiin. Löydetään valtava piknik. Orava vielä yrittää, että hei, tämähän olisi vielä aivan loistava. Tämän voisi jakaa kaikkien kanssa. Juhi. Bears don't share. Se pistelee koko piknikin poskeensa. Ja kakun se meinaa vielä myös pistellä kokonaan, mutta sitten karhu onneksi ymmärtää, että hei, että ehkä se olisikin kivaa, jos mä jakaisin tätä vähän enemmän. Tykkäsin myös loppukaneetista, missä karhu menee nukkumaan. Orava piilottaa sille yhden pähkinän. Ja kun keväällä karhu haluaa sen, orava ilmoittaa, ha, squirrels don't share, mä en jaa sun kanssa yhtään mitään. Syö sen itse. Ei se oikeasti syö sitä itse, se antaa sen kyllä karhulle, mutta niin kuin maistaa omaa lääkettä. Joo, eli nämä kolme kirjaa jakamisesta, ne oli periaatteessa samasta aiheesta, mutta nämä oli aika erilaisia. Et, vähän se, että no mistä mä tykkäsin eniten, nämä oli vähän ehkä eri ryhmille. Se, mistä mä tykkäsin vähiten, oli ehkä tämä Sharing for Sheep. Siinä ei vaan ollut jotenkin mitään uutta. Se oli vähän pidempi, hankalampi kielellisesti. Että minusta tämän saman asian sai kerrottua paremmin, nimenomaan tämä Bears Don't Share, se oli hauskempi.
Ja sitten taas tämä Should I Share My Ice Cream, niin tämä oli ehkä semmoinen, että tämä toimii vielä paremmin myös sinne alakouluun ja itse luettavaksi. Että tämän voisi aivan hyvin siirtää melkein sarjakuviin tai jopa kertomuksiin. Nämä on vähän hirveän samantyyppinen kuin tuo Hurja jengi-sarjakuva, mitä on tullut suomeksikin. Joo, sitten mulla on vielä pari kuvakirjaa ja nämä on sellaisia, että mitkä mä jätin viimeiseksi, koska ne on nimenomaan hiukan vaikeampia kieleltään, sanavarastoltaan ja sellaisia, että ne ei todellakaan sovi kaikkiin suomalaisiin kirjastoihin, vaikka ne on hyviä kirjoja minusta. Ensimmäisenä Oh Armadillo, This Party Is All Wrong, Ellie Irving, Robert Starling. Tässä on aika paljon tekstiä riimiteltynä, vaikeita sanoja. Mä kokeilin tän, että mä olen lukenut tämän Satutuokiolla nimenomaan siis kielikylpypäiväkotiin, että he on suomea äidinkielenään puhuvia lapsia, jotka on englanninkielisessä päiväkodissa ollut kuitenkin vuosia. Heille puhutaan pelkkää englantia. Ja tää on hirveän mukava kirja, mutta heilläkin oli vaikeuksia ymmärtää se. Koska tässä kerrotaan armadillosta, vyötiäisestä, joka haluaa järjestää bileet. Mutta tän juttu on se, että se vyötiäinen ei ymmärrä ihan kaikkia sanoja tai tällaisia juttuja, että se ottaa asiat tosi kirjaimellisesti. Et sitten kun se lähtee kutsumaan ystäviä, niin sitten ne ystävät ehdottelee sille kaikkea, että hei, että Oh armadillo, say there will be cake. I'd love a springy sponge cake, the biggest you can make. Ja sponge cake, unohdan nyt täysin mitä se on suomeksi, mutta tietyn tyyppinen kakku, mutta vyötiäinen ei tiedä tätä. Joten se menee etsimään kitchen sponges, eli keittiö tämmöisiä pesusieniä, kaivaa ne kaikki tiskialtaan alta, tekee niistä kakun. Hyvin samantapaisia väärinymmärryksiä kaikessa. Siellä kysytään, että kai siellä leikitään will we play musical chairs, eli Suomessa tuolileikki, kun musiikki pyörii, kaikki kiertävät ympyrää tuolla ja on yksi vähemmän kuin osanottajia, kun musiikki pysähtyy, niin kaikkien pitää yrittää löytää tuoli. Mutta englanniksi se on musical chairs, mitä vyötiäinen ei ymmärrä, joten hän tekee kaikista mahdollisista musiikki-instrumenteista tuoli. Täällä on tämmösiä, no balloon, että se on sekä ilmapallo että kuuma ilmapallo, se oli ihan helppo. Mutta sitten täällä on semmosia, mitä itsekin piti vähän etsiä, että siellä haluttiin leikkiä nimeltä Pass the Parcel, joka en ole kuullut, että Suomessa sitä edes tunnettaisiin. Ja sitten kun täällä juhlissa niin kun ne huomaa, että hei, ei tämä nyt mennyt ihan niin kuin, että ei me tätä tarkoitettu, että nämä on ihan huonot juhlat, niin tämä vaatii selittämistä suomalaisille lapsille, vaikka he periaatteessa ymmärtäisivät nämä sanat, koska nämä on niin kulttuurisidonnaisia juttuja. Natiiveille tämä olisi varmasti tosi kiva, ja tässä on hyvin sellaista hyvin niin kuin tämmöistä rikasta kieltä, paljon käytetty hienoja sanoja, hienot riimit. Voisin kuvitella, että tämä käännettäisi, ellei siinä olisi just noin kulttuurisidonnaisia juttuja, mitkä on niin vaikea sit sovittaa suomeen. Mutta sellainen kirjastoihin, että jos on paljon nimenomaan natiivi-asiakkaita, jotka haluaa alle kouluikäisille kuvakirjoja, niin tämä on siihen. Jees. Ja sitten Carrie Spexingtonin ja Mark Chambersin The Hot Cross Bunny menee kans vähän samaan. Tässä on jonkun verran vaikeampia sanoja ja enemmän sellaista kulttuurista kontekstia vaatii kuin monet kirjat. Kyllä tämä sitten meni paremmin just noille mun Storytime-kuuntelijoille kuitenkin. Eli tämä kertoo, tämä on pääsiäiskirja, niitäkin aina kysytään kaikilla kielillä. Niin ollaan pääsiäismaassa. It starts bright and early one fair Easter Eve with a very small, very cross rabbit named Steve. Koska tähän nimenomaan the hot cross bunny, hot cross bun on sellainen pulla, missä on tämä ristikko, vähän niin kuin voisilmapullaa vastaava, mutta cross on myöskin vihainen, joten the hot cross bunny on äkäinen pupu. Ja se osallistuu tuollaiseen kisaan pääsiäismaassa, että missä yritetään kasvattaa mahdollisimman suuri suklaamuna, missä suklaamunia nimenomaan kasvatetaan ruukussa. Ne laittaa sinne kaikenlaisia vähän omituisia aineksia sitten. Ja sielläkin on just tällaisia, että niinku jelly beans on todella niinku tämmöinen tärkeä asia tässä, että nimenomaan jelly beans ja sitten tämä jotenkin karkkirae ei ihan välitä tätä samaa asiaa. No sitten ne tulee muna,
No, munasta vaan valitettavasti kuoriutuu lohikäärme. Tässä on myöskin näitä vitsejä siis sillain, että täällä on sana egg toistuu, että täällä on Steve's experiment, joka on kirjoitettu Steve's experiment, mikä on myös hieman haastavaa selittää, jos ei ole englannin kieli ihan hirveän hyvällä tasolla. Mutta sitten sitä lohikäärmettä lähdetään jahtaamaan, kun se pääsee oikeaan maailmaan. Ja se syö kaikki ne suklaamunat, mitä on piiloteltu seuraavaksi aamuksi lapsille etsittäväksi. Lopulta se lohikäärme onkin ihan kiltti. Ja onneksi se kakkaa ne kaikki suklaat ulos uusina suklaamunina. Tätä mä en ihan niin kuin odottanut, että yhtäkkiä siellä kakataan suklaamunia. No, ne suklaamunat sitten saadaan, että hyvä, että meillä on taas suklaamunia. Ne saadaan piilotettua uudestaan lapsille, että ne ei pety hirveästi. Ja totta kai niistä tulee pieniä yllätyksiä. Mutta joka tapauksessa, no, ehkä noin lohikäärmeet ei saa niin paljon tuhoa aikaa. Sopii toisaan. Ihan jees kirja, mutta tosiaan ei ole ihan semmoinen, että ajennetaan tämä silleen englantia opettelevalla 8-vuotiaalle ja lue tästä ja ymmärrä. Voi mennä ohi asioita. Siinä on kuvakirjat. Sitten mä haluaisin vielä ottaa tämmöisen pienen koosteen helppolukuisista kirjoista. Huomasin tuossa viime vuonna jo, että noilla kirjastoille tarjottavien valintalistoilla siellä oli aika paljon early reader, helppolukuisia kirjoja, mutta niitä tuli eri sarjoja, niitä saattoi tulla sillain vähän settinä, että yhtäkkiä tarjottiin 50 miljoonaa ja sitten tarjottiin taas seuraavalla listalla ei yhtään mitään ja parin kuukauden päästä tuli muita. Ja meillä on nyt, koska meillä Kimpassa kävi niin hyvin, että Lahden kirjastoon ostin yhtä sarjaa, muu kirjasto osti toista ja kolmas sitten yhtä kolmatta, niin mä pääsen tekemään vähän tällaista vertailevaa, että mitkä näistä on millaisia ja mitkä niistä sopii suomenkieliseen, suomalaiseen kirjastoon. Mulla on täällä tämä oli Maverick Early Readers-sarja, jossa on tasoja. Siitä, että mikä on, niin kuin, että on eri väreillä merkattuja tasoja, että mikä on mitäkin. Sitten löytyy Step into Reading-sarja, jossa on myöskin, mulla on tässä nyt niin kuin tämmöinen Step 1, Step 2, eli ne on näitä eri laajuisia. Sitten oli muutama tämmöinen satunnainen mitkä otin lähinnä aiheen takia Star Wars-aiheisia. Tämmöisestä World of Readingistä, DK Super Readers, Mario Kart on kans tommosesta Young Readers. Sitten on vielä Usborne Bugtales ja tämmönen Eve Ainsworth, tästä puhun vielä erikseen. Mutta se mikä näissä on just vähän vaikea, että kun hankkii helppolukusta englanninkielistä suomalaiseen kirjastoon, kun yleensä niitä kuitenkin ainakin meillä, mihin niitä tarvitaan, mihin niitä kysellään, on just se, että suomalaiset lapset, jotka opiskelee alakoulussa englantia vieraana kielenä, että hehän osaa jo lukea suomeksi. Heidän pitäisi kuitenkin lukea englanniksi ja sen pitäisi olla jotain suhteellisen simppeli. Mutta sitten tietenkin, kun nämä early reader-sarjat tehdään englannin kieltä puhuviin maihin, niin osa niistä onkin sellaisia, että, tai suuri osa, että ne on suunnattu lapsille, jotka ei osaa lukea vielä ollenkaan, ja he opettelee lukemaan englanniksi, joka on heidän ainoa kielensä. Ja englannin kielellä lukemaan opettelu on aika erilaista kuin suomen kielellä. Siihen liittyy kaikenlaista phonics, kaikkea, että miten tapaillaan niitä äänteitä ihan eri tavalla kuin suomen kielessä, koska tietty kirjain voi kuulostaa ihan eri äänteeltä eri sanassa. Siellä on tämmöinen konsepti myöskin, kun esimerkiksi sight words opetellaan ulkonäöltä tunnistamaan pieniä usein toistuvia sanoja, ennen kuin vielä osataan varsinaisesti lukea esimerkiksi. Tämähän on ihan sellaista, että ei sitä suomen kielessä tai Suomessa tehdä. Niin, nimenomaan tämä Maverick Early Reader-sarja, niin tämä on hyvä esimerkki siitä, että tämä ei välttämättä sovellu hirveän hyvin nimenomaan suomalaiseen kirjastoon. Tässä heti alussa, tässä keskitytään niin kuin jokaisessa kirjassa, näitä on eri osia niin kuin suomalaisissakin helppolukuisissa sarjoissa, että mikä on joku kirjain. Esitellään täällä nimenomaan high frequency words, mitkä toistuu usein, että etsin näitä sieltä tekstistä, jos et tunnista mitään muuta. Ja sitten se, mitä tämä teksti sisältää on, Pip sits in the sun, it is hot. Ted sits in the sun, it is hot.
Tässä toistetaan lähes samaa moneen kertaan tämmöisenä todella yksinkertaisena, eli koska siinä opetetaan lukemaan ihan ekaa kertaa. Mutta sitten jos suomalainen, sanotaanko 8-9-vuotias lapsi kysyy, että no hän haluaa kokeilla lukea englanninkielistä kirjaa, niin ei tämä siihen oikein sovellu, tämä on jo liian helppoa. Ne jonkun verran sitten, kun tässä on näitä eri tasoja, eli tämä Red Star-taso on sitten täällä jo, täällä on vähän enemmän tekstiä, mutta edelleen täällä toistetaan Rob, Megan, Tom, sit in the den. It is big. Ja sama toistetaan monella sivulla. Tämä keltainen taso tässä, niin tämä on jo semmoinen, että tätä voisi melkein tarjotakin siihen käyttöön, että osaa jo lukea suomeksi, mutta haluaa lukea englanniksi. Bab and Bud are Bigfoots. Bab sits near the fan. I feel hot. Eli tässä ei ole enää sitä samaa juttua toistetaan ja tässä on ihan varsinainen tarinakin. Näitä Maverick Girl Reader-sarjaa, näitä on ilmeisesti ainakin 10 eri tasoa. Että meillä ei kaikki nyt ollut saatavilla. Tämä on myöskin kirjastovalinnassa vähän hankalaa, että sitten kun näitä tarjotaan, niin sieltä yleensä tarjotaan ihan satunnaista osaa ja määrää siitä sarjasta. Ja sitten itse pitää selvittää, että mitä ne eri tasot itse asiassa tarkoittaa. Parempi suomalaisiin kirjastoihin kuin toi oli minusta tämä Step into Reading. Tässäkin on jokaisella kustantamalla käytännössä nämä omat systeeminsä, mutta tässä on niin kuin 5 tasoa. Tässä on nyt tämä Step 1, Ready to Read, ja Step 2, Reading with Help. Niin tässä on jo tässä ykköstasolla ihan oikea tavallaan tarina, hyvin vähän tekstiä. Snow falls outside our front door. Että täällä ei vaan niin kuin toisteta, että ei ole sitä, että äänteiden yhdistämistä kirjaimiin, vaan ihan, että tässä on sanoja, luenne, ymmärrä tarina. Tämä kakkostaso, niin sieltä löytyy sitten jo. Siellä on ihan tällaista, että edelleen aika vähän ja jonkun verran toistetaan, mutta tätä voisi melkein jo niin kuin ruveta tarjoamaan sellaiselle ihan alakoululaiselle. Star Wars ja Mario Kart, että nämähän nyt on sellaisia, että hankin nämä lähinnä aiheen takia, koska aina kysytään, että onko teillä jotain Star Warsista tai Mario Kartista tai mistä onkaan. Suomeksihan vastaus on ei ole. Englanniksi voivat edes katsella kuvia, ne ihan pienet, joita nämä kiinnostaa. Eli tämä Mario Kart-kirja esimerkiksi, niin tämä on vähän enemmän sillain, että halusimme tehdä mainoskirjan Mario Kartista ja teemme sen helppolukuisena. Välillä täällä on ihan tällaista helppoa just ne, että, mutta täällä on sitten paljon näiden nimiä, jotka ei ole välttämättä mitään hirvittävän helppoja. The Koopaling Iggy chose a green machine that bounces high on small wheels. Siinä on jo kun noita vaikeita tai sit monimutkaisia sanoja, eikä nämä lauserakenteetkaan ole aina ihan sitä, mitä mä sanoisin helppolukuiseksi. Ja muutenkin tässä käytännössä vaan esitellään, että tätä kaikkea pääset tekemään Mario Kartissa. No voi tämä jonkun ehkä houkutella lukemaan, että jos ei nyt yhtään halua lukea. Tämä Star Wars, Grogu's Galaxy, no tämä oli ehkä jo, no ei tämä itse asiassa ollut ihan älyttömästi parempi. Tämä oli vielä vähän semmoinen, että tämä on niin kuin tietokirja. Tässä ei varsinaisesti ole tarinaa, vaan tässä kerrotaan niin kuin aina yhdellä aukeamalla tai sivulla, että kuka on Grogu. Say hello to Grogu. Grogu is from another galaxy. Ja esitellään muita asioita Star Warsista ja Mandalorianista. Grogu's pram. Grogu has a special pram. Et tässä on aika helppoja nämä lauseet, mutta jälleen välillä ne sanat voi olla hiukan haastavia lukea, etenkin suomalaiselle lapselle, joka ei välttämättä tätä englannin kielen ortografiaa, eli se, että miten ne sanat muodostuu, mitä kirjaimia siinä on, niin voi olla vähän vierasta. No, sitten tämä toinen, Star Wars The Battle of Endor, eli tässä nyt oli jo hiukan tavallaan, tässä on jälleen hiukan parempaa. Eli tässä on itse asiassa tarina, tässä on saatu hyvin, minusta näe, että nämä on helppoja nämä lauseita, että ei ole mitään just sellaisia vaikeita lauseen vastikkeita ja muuta, alkaa ihan siitä, The Galaxy was at war. Jotkut lauseet voi olla vähän pitkiä, mutta ne eivät ole rakenteellisesti hirvittävän vaikea. Että tämänkin voisi tarjota jo ihan hyvin sinne alakouluun luettavaksi, jos haluaa lukea jonkun oikean kirjan, joka on helppo. Mutta
näistä on just se, että mistä ihmeestä sä tiedät, jos kirjastolaisena valitset niiltä listoilta, että mikä näistä on mitäkin ja mikä soveltuu, niin toivottavasti tämä tarjoaa nyt jotakin apua edes joistakin. Tämä oli vielä muutama. The Osborne Bug Tales. Näitä on tullut myös muita, missä on, no, nämä kertoo ötököistä. Tämä kertoo The Fleas Who Wouldn't Say Please on tämän osan nimi. Et minusta tämä oli aika jees nimenomaan tällaiseen helppolukuiseen käyttöön. Siellä on kertovaa tekstiä, siellä on sitten myöskin näitä repliikkejä. Kuvitus on kivaa. Tässä on mun mielestä sopiva määrä tekstiä. Tämä on jo vähän pidempi. Tai siis sillain, että sivuja täältä löytyy tommonen melkein 50. Eli tätä voisi hyvin sinne, kuvittelisin, että jonnekin 1-4-luokille tarjota. Ja sitten kun päästään näistä varsinaisista helppolukuisista, niin yksi mitä mä halusin vinkata vielä erikseen on melkein, se ei ole yksittäinen kirja, vaan se on kustantamo. Semmoinen kuin Barrington Stoke. Mä hankin tällaisen kirjan kuin Eve Ainsworthin Finding Her Feet, joka oli nyt vaan tämmöinen, että okei, että se on tämmöinen melko ohut alakouluun. Kertoko tämä noin 11-12-vuotiaasta tytöstä, joka on vähän yksinäinen ja aloittaa sitten jalkapalloharrastuksen. Mutta se, miten tämä kirja on tehty, eli tässä on noin 70 sivua. Tässä on hyvin selkeät niin kuin luvut, mitkä on, että tämä menee lukuina. Tämä on kirjoitettu tällä tavalla, hyvin selkeät kappalejaot, ja tämä on myöskin, että tämä ei ole tasattu molempiin laitoihin tätä tekstiä, niin kuin kirjoissa yleensä. Ja sitten kun mä rupesin tutkimaan, kun tässä oli tämä Barrington Stoke kustantama, kun heillä luki vielä, että niin kuin dyslexia and reluctant reader friendly. Eli luki vaikeuksisille ja vastahakoisille lukijoille niin kuin ystävällisiä kirjoja. Niin Barrington Stoke on, he toimii jonkun muun kustantamon alaisuudessa, et ei ole niin kuin semmoinen oma. Nyt en muista mikä, mutta yksi näistä isoista kustantamoista, oliko Hachette tai joku muu. Mutta Barrington Stoke tekee pelkästään just tällaisia vastahakoisille ja niin kun heikommille lukijoille tehtyjä kirjoja. Niitä on eri aiheista, niitä on eri ikäisille ja niissä kaikissa on nimenomaan tämä sama se, että niistä löytyy kuvitusta. Niissä paperi on tämmöistä hieman kellertävää, koska heidän tutkimustensa mukaan se helpottaa myös niin kuin lukihäiriöisten lukemista. Samaten tämä, että se on tasattu vasemmalle eikä molempiin reunoihin ja on tämmöiset selkeät kappalejaot, että se kannustaa, niin kuin, että sun ei tarvitse, että tämä ei ole semmoinen kauhean massatekstiä. Ja näin mä päädyin sitten hankkimaan meille enemmänkin, koska tämä kustantamolla on tosi hyvin eri aiheita, ja heidän sivuiltaan löytyy just sillain, että siellä on erikseen reading age, että mikä on se, että yleensä tämänikäiset kykenevät lukemaan tämän tasosta tekstiä, mutta niissä kaikissa lukee myöskin sit interest age, eli minkä ikäisiä kiinnostaa. Eli näitä voi ajatella vähän niin kuin selkokirjojen tapaisena, eli niissä on helpotettua tekstiä, mutta löytyy myöskin ihan sinne teini-ikäisille suunnattuja aiheiltaan. Nämä ei myöskään näytä pahalta, eli monesti just tällaisissa helppolukuisissa, niin sitten kun niistä paistaa tosi kauas, että tämä on tämmöinen helppolukuinen sinulle, joka et osaa vielä lukea kunnolla, niin tosi moni 12-vuotias haluaa tarttua niihin, eikö niin? Mutta nämä on tällaisia, että meillä oli näitä tämän kustantamon kirjoja jo sekä lapsissa että nuorissa niin, että mä en ole edes tajunnut, että niissä on jotain erityistä, koska ne näyttää vaan ihan tavallisilta ja niin kuin normaalisti vetäviltä lasten ja nuorten kirjoilta. Nämä on just vähän ongelmallisia sillain kirjastojen kannalta, tai nimenomaan näiden hankinta. Että sitten kun mä rupesin katsomaan, niin näitä on ollut jo useina vuosina näillä kirjastojen valintalistoilla. Mutta niissä ei välttämättä näy ollenkaan, että julkaisija on tämä Barrington Stoke, vaan siinä lukee tämän isomman kustantamon nimi. Eli sä et mitenkään pysty erottamaan siitä, että hei, että tämä on nyt se. Niissä kuvauksissa ei välttämättä lue mitään siitä, että nämä on tällaisia niin kuin heikommille lukijoille suunnattuja. Ja sitten siellä saattaa olla yksi tämmöinen tarjolla ja sitten toinen on tarjolla vasta 2 vuoden päästä. Mutta jos mahdollista ja tarvii tällaista helppolukuista lasten ja nuorten kirjallisuutta omaan kirjastonsa, niin kannattaa tutustua ihan suoraan kustantajan sivuilla. Sieltä saa tosi hyvin, että mitä nämä sisältää, pystyy lukemaan ensimmäiset kappaleet ja sitten tilaamaan sen perusteella. Joo, tässä oli mun viime vuoden vinkkini, mitkä nyt oli meillä Lahdessa, Lahden Aken piirissä tehdään siis tämmöinen topit ja flopit -kooste. Mulla oli tässä enimmäkseen näitä toppeja, mutta myös sellaisia, joiden mä halusin olevan toppeja, mutta ne ehkä hiukan floppas.
toivottavasti näistä oli apua, etenkin näistä helppolukuisten, että mitä on hankittu. Kiitoksia.